olen Martin Stenberg, mä olen uusi ehdokas ja mä olen ollut taustalla monessa mukana, mutta nyt todella lähdettiin vaaleihin, sen takia on niin moni asia mennyt pieleen ja meillä sekoitetaan sukupuolen roolit ja avioliitot hajotetaan lainsäädännössä ja meillä on ollut paljon haasteita. Sen lisäksi meillä on tämä ylivelkaantumisongelma on erittäin vakava, siihen mä haluan erityisesti panostaa niiden tukemiseen ja näihin kaiken maailman vippifirmojen niin kuin suitsemiseen. Ja sitten erityisalueena tässä on ollut sellainen vielä nämä ympäristö yliherkkyydet, eli home ja sähkö ja tällaiset muut, jotka on vajaa 200 000 suomalaista, jollain tavalla oireilee sitä ja ne pitäisi ottaa vakavasti nyt sitten tutkinnon pariin. Mä olen itse filosofian tohtori ja valtiotieteen maisteri, että akateemisesti ajateltuna mua kiinnostaa nimenomaan tutkimuksen ja koulutuksen uudistaminen ja myöskin sitten tämä niin sanottu yrittäjyyden ja yritysten tukeminen ja sitä kautta niin kuin tämän nousuun saaminen. Ja niin kuin sanottu, niin ei voi oikein nukkua enää kansalaisena, kun on asiat mennyt niin huonosti, että monelta osin, että nyt me on lähdetty sitten kristillisdemokraateissa tätä asioita parantamaan. Ja täytyy sanoa se, että tämä on erinomainen jatkanut tieteellisestikin, että siis historiassakin niin nimenomaan tieteen isät oli hartalta kristitty. Isaac Newton ja Faraday ja Maxwell ja Leibniz ja Kepler. Monia sellaisia, niin tätä perinnettä on erittäin hyvä jatkaa. Ja itse asiassa koko länsimainen sivistys perustuu juutalaiskristillisen teismin niin kuin arvoihin, lähimmäisen rakkauteen ja oikeudenmukaisuuteen. Ja tämä hyvinvointivaltio on paljon saanut siitä. Toivottavasti me ei nyt näistä luovuta, ja sitähän me tässä Harrin kanssa ajetaan, että edelleen kiinnitettäisiin tämä yhteiskunnallinen ja lasten ja vanhempien heikkojen niin kuin tuki ja kehittäminen, niitä järjestelmien kehittäminen niin kuin siihen. Yritystuet, joista on pitkään pitänyt luopua aivan turhaan, ne on 5-6 miljardia euroa vuodessa ja siihen pitäisi tulla kyllä joku järki mukaan. Ja samoin mä aina heitän senkin tässä mukaan, että puoluetukikin on kymmeniä miljoonia vaalikaudella ja mitäs jos vähän sieltä niin kuin ojennettaisiin, annettaisiin pois niitä ja totesi, että yritykset maksaa noin vähän reilu 4 miljardia veroa, mutta ne saa 5-6 miljardia sitä tukea. Eli siinä on vähän epäsuhtaa, että vaikka molemmista luovuttaisiin, oltaisiin melkein voiton puolella yrityksen 8% alkavista yrittäjistä lopettaa jostain syystä. Ja tätä nyt tutkitaan. Mä olen itse työelämässä yrityksissä asiantuntija esimerkiksi tehtävissä noin 20 vuotta. Ja nyt tämä jälkimmäinen 20 vuotta on kulunut sitten akateemisessa maailmassa. Siellä on tehty paljon tutkimusta nimenomaan. Ja toinen ongelma on se, että kun suomalaiset yritykset on niin pieniä, alle 5 hengen yrityksiä on yli 94%. Eli jollain tavalla se tuki ja starttirahan niin kuin jatkaminen, niin siinä olisi varmaan ideaa saada sitä vähän pidemmäksi aikaa. Ja sittenhän meillä on vielä myöskin tämä yrittäjien sukupolven vaihdus. Eli kun ikääntyy väestö, niin yrittäjät haluavat siirtää omaisilleen tai sitten jatkajalle ylipäätään, niin siihen tarvitsisi tukea. Muistaakseni noin 16 000 yrittäjää miettii tätä sukupolven vaihdosta ja siihen pitäisi myöskin tukea. Euroopassa niitä on muistaakseni yli 400 000. Tämä on aika iso asia. Jos se epäonnistuu, niin meillä on suuria haasteita. Sen eläkkeet ei tahdo oikein riittää ja eläkeyhtiöiden johto nostaa aivan käsittämättömän suuria, suhteellisesti aivan liian suuria palkkioita kuukausittain. Sama tuntuu olevan ammattiyhdistysliikkeellä. Eli kyllä siellä on paljon perattavaa, ei yksityisesti vaan vähän laajemmin. Kyllä vanhusten tukea ja huoltoa pitäisi satsata. Sehän on nyt nähty. Päivi Räsänen tuossa edellisellä hallituskaudella yritti pitää ja nostaa hallituskysymykseksi tätä vanhusten hoitoa ja siihen liittyviä asioita, mutta ei ollut kukaan kiinnostunut. Nyt se on kaikkien edessä täällä moninen murhe. Tuntuu olevan, että tämä sisäilmaongelma on noussut vähän joka puolella rakentamisen laadun takia esille. Ja sen takia niin kuin nämä ihmiset, jotka oireilivat, niin siitä on vasta tehty oirediagnoosi ja se pitäisi tuoda siis aidosti sinne sairausluokitusten joukkoon, jotta edes se sosiaalipuoli saataisiin niin kuin korvauksineen toimimaan. Nyt se on aivan ylivoimasta, kun ei pystytä oikein muuta kuin tämmöisiä näennäislääkkeitä antamaan, koska ei ole päästy siihen, että se olisi oikea sairaus, se olisi diagnosoitu ja se olisi nimenomaan tuen piirissä. Että se kysymys, että tuntuu pahalta, jos joku insinööri määrittelee, että se on luulosairaus, se voi pahoin näiden, samoin kuin sähkölinjoja muiden alla. Että pitäisi oikeasti kuunnella sitä niin kuin lähimmäistä ja sitä kansalaista. Jos on haasteita ja ongelmia, niin ei sitä saa vähätellä. Meidän pitäisi kuunnella kaikkia mielipiteitä ja jokaisella on sanottavaa ja oma mielipide, oma vakaumus. Ja jos me ollaan menossa sellaiseen yhteiskuntaan, missä tukitaan suu tukkailemalla ja someraivulla ja muulla, niin siitä ei seuraa hyvää. Mä voisin tuohon lisätä vielä sen, että tällainen niin kuin,
peruslähtökohta on tämä kristillisdemokraatiassa, että ihminen itsessään on ihan korvaamaton. Oli se sitten vammainen tai terve tai rikas tai köyhä, niin hän itsessään on täysin korvaamaton. Ja se on erittäin hyvä lähtökohta. Ja sitä kristillisdemokraatia on yli 61 vuotta jo ajanut. Eli ollaan aikamoisella kokemuksella tässä. Itse olen nostanut esille juuri tämän ylivelkaantuneiden järjestelmien parantaminen. Se on ihan sydämen asia. Samoin on tämä ympäristöyliherkkyyksien vieminen. Ne on niitä ryhmiä, joita on selkeästi niin tässä unohdettu. Samoin tämä vanhusten huolto, niin kuin toin esille, nämä on vakavia kysymyksiä. Sitten siellä toisella puolella, jossa on vielä neljännen sanonut, niin on se, että filosofian tohtorina ja valtioiden maisterina mä näen tämän koulutuksen uudistamisen ja tutkimuksen ja tieteen avautumisen ja avaamisen niin kuin tärkeänä, että kaikilla olisi niin kuin mahdollisuus ymmärtää ja saada tutkittua faktatietoa, eikä semmoista valennäennäistietoa.